Kiitos, arvoisa puhemies! Tämä oli nyt mielenkiintoinen, tämä vastauksenne, pääministeri. Sanoitte, että odotatte uusia arvioita. Lainsäädäntö on sama. Ulkoministeriön kansliapäällikkö Tanner sanoi elokuussa, että voimassa oleva lainsäädäntö ei mahdollista viisumien mitätöintiä. Se vaikuttaisi oikeusvaltion ja oikeusvarmuuden kannalta yhteensovittamattomalta nykylainsäädännön kanssa. Ja oikeuskanslerihan on tänään todennut, että on mahdollista vetää viisumit nollaan ja myös peruuttaa myönnettyjä viisumeita. Ja nyt tässä kyllä ihmetyttää se, että lainsäädäntö on koko ajan sama. Että onko tässä ollut silloin aikaisemmin poliittista ohjausta ja poliittisten tahtotilan puutetta? Nyt tämä tuntuu todella hämäräperäiseltä. Lainsäädäntö on sama ja tulkinnat vaihtelevat vähän niin kuin joka päivä. Nyt suora vastaus, että miksi tämä tulkinta ei ole ollut jo elokuussa tämä sama, ja se, että mitä konkreettista aiotaan tehdä. Vedetäänkö ne nollaan ja mitätöidään nykyiset? Pääministeri Marin. Niin, arvoisa puhemies, hallituksen tahto on ollut koko ajan sama. Se on ollut hyvin yhdensuuntainen se viesti, ja me olemme koko ajan sanoneet, että hallitus on valmis tekemään toimet, jolla me saamme tämän matkailun loppumaan. Niin Suomen myöntämien viisumien kuin Schengen muiden maiden viisumien osalta. Tässä tahdossa ei ole mitään epäselvyyttä. Oikeuskansleri on ollut eri vaiheissa tätä prosessia mukana, ja kyllä tervehdin näitä hänen uusimpia arvioitansa sillä tavalla ilolla, että nyt näidenkin puitteissa varmasti tätä kokonaisuutta pystytään ministeriöissä ja virkamiesten toimesta katsomaan uudessa valossa, mutta tätä työtä tehdään paraa aikaa ja toivottavasti saadaan mahdollisimman ripeästi päätöksiä.